ja pistää veneen. Tissani hommia, ahtoputkia mennään tekeen. Josko ne nyt sais valmiiksi, se olisi mukava. Mutta katsotaan miten. Tuo tulle saa. Kuulerin alapäästä leikkasin vielä klämpin pois ja siihen tulisi mutkalla ylös tuonne. Siihen pikkusuora ja klämppi siihen. Turbo on klämppi hitsattuna ja tuommoisen siihen askartelin pitää vielä yksi laittaa väliin, niin osuu vähän ja sinnepä se asettuu. Se tuli yllättävän jouhevan näköinen, vaikka siinä tarvii olla mutkaa vähän joka suuntaan. Nyt vielä tuohon klämppiä jonkunlainen sydämi väliin. Sittenpä klämpit tuossa hollilla. Kylläpä se siitä muotoutuu oikein magilta rupeaa näyttämään. Siitä se muotoutuisi. Ja näin pikkuviilailujen jälkeen olisi aihiopalikat siinä. Nyt me tarvitaan tuo ahtoputki paikalleen, niin se määrittää tämän kuulerin lopullisen asennon. Sitten immusarja vekee. Pitäisi laittaa mappianturille teline. Mikä 5-6 barin mappi. Smokelta, niin siihen semmonen asiallinen alumiinikäikele. Mä ruoan pois, niin hitsataan sekin siihen samalla. Ja näin. Imusarjan reikä. Siihen asiallinen laippa. Ja sinnepä tuli mappianturille teline. Elikkäs Day 2. Tää on aika mones jo, mutta ahtoputki-asiaa tällä erää. Siinä olisi palikoita tehtynä. Mä ruuailen paikalle. Ai että, on ihminen tyytyväinen taas. Se on Se on omaan silmään hyvän näköinen. Ei ole tarkoitus leuhkia eikä keulia, mutta on vain tyytyväinen, miltä se näyttää. Sanotaanko, että siitä on tulossa semmonen, minkälaisia unia mä oon siitä nähnyt. Nuo on nyt valmiit tuolta asti. Tuosta jätin vielä 2 palaa heftiä, että tuohon tehdään nyt 1 pätkä. Jos tarvii kääntää vielä pikkusen, jos se mutka ei niin luontevasti mahu tuohon, niin. Nyt katsotaan vielä tuohon palaset valmiiksi. Siitäpä ne viimeinen putki asettuu. Mä piirtelen vähän tuosta ja näytetään timkoa vähän noille palasille, niin saadaan viimeinen putki hefti. Kirjekurssilla kävin Kiinaa pikkusen. Sittenpä heftailu kiinni. Kiitos appiukoille hitsin lainasta. Will it fit? Ha! Hieman jättebra. Viimeisen päälle. Se on kuule semmonen tilanne, että ahtoputket nyt tavallaan tähän väliin valmiit. Mä en hitsaa noita vielä loppuun, koska ei oo kannen tiivistettä, ei turbot kaikki. Sitten kun kiritään oikeeseen moottoriin kaikki, niin se elää vielä sen verran, kaikki pakosarjan paikat ja turbot ja muut. Niin tarkistetaan sitten vielä, että se on hyvä.
Hitsataan sitten vasta loppuun. Moro! Kokkolassa mennään. Käydään tuossa, vai pistetäänpä ensin vitosvaihe, kun niin jenkaa. Joo. Sieltä onkin nypätty jyväveksi. Missähän meidän laatikko? Täällä! Kat, tää on pistetty jo palaksi. Sitten väliin nopea DMA-seku remontti. Pääakseli mennyt poikki. Missä se on? Kytkiakseli poikki. Sieltä uusi voipaperistä. Vähän on jotenkin karskiolainen koneistusjälki rattaassa, kun näkyy tuo kuluessaan tulee näkyviin nuo koneistusjäljet. Joo, ja se mihin vertaa, niin GeForce askiin. Että jos on ollut huonoa pintaa, niin se on selkeästi ollut kulumisesta johtuvaa. Mutta koska ei ole koneistusjäljet aiemmin näkynyt läpi tuollain. Joo, eikä se tarkoita suoraan sitä, että se on huono. Jos se on oikeita värkkiä ja karkastu hyvin ETC, se voi kulua naksun, että ne koneistusjäljen huiput tavallaan tasoittuu ja sitten se voi asettua siihen. Ja sitten mennä pitempään muuttumattomana. Ja siitäpä se kasautuu. Se on semmonen kasattava nuo 2 viimeistä kantta, että siinä ei pysy kamerat eikä kädet perässä. Siitä ei tullut nyt vilimi. Ja se on semmonen homma, että ahtoputki vilimi tällä valmis. Taidetaan jatkaa seuraavassa episodissa hukkaporttiasioita. Palataan aiheeseen.